Moi kaikille. Pyöräilyedellytykset Pasilasta Pitäjänmäkeen paranee, kun Pitäjänmäen baanan parannukset toteutetaan. Tämä tarkoittaa meille sujuvampaa ja turvallisempaa pyöräilyä kaikille iästä ja kunnosta riippumatta. Se on tosi hienoa, että pyöräväylien kehittämisessä huomioidaan myös kaupunkiluonto. Se on paljon kivempaa pyöräillä luonnon keskellä. Pitsku Lehmuskuja säästää ja keskuspuiston kohdalla reitti on suunniteltu tarkasti puiden ja liito-oravien kannalta. Lisäksi reitille istutaan uusia puita. Pyöräily pitäisi olla tosi helppoa ja turvallista, mutta samalla se pitäisi tehdä sillä, että kaupunkia kehittää kestävästi. Tässä on mulla vähän lisää ehdotuksia, että miten sitä voisi parantaa sitä Pitäjänmäki-baanaa. Se koskee myös espoolaisia tosi paljon, koska monille espoolaisille se pääreitti Helsinkiin kulkee sitä junaran vierestä. Se on tosi kiva pyöräillä, kun siinä ei ole paljon risteyksiä, eikä siinä ole liikennessä saasteita. Siinä on ilma tosi hyvä, kun se menee siitä junaradan vierestä. Se on monesti se Lehmuskuja, se on huonossa kunnossa ja sitten siitä tulvii vettä. Pasilan päässä mulla olisi ehdotuksena, että siinä on muutama autotien risteys vähän triplaa, että ne sais poistettua. Sitten talvella nuo sulamisvedet ei pääse kunnolla poistua siitä Pitäjänmäki-baanalta. Siihen syntyy pieniä jääkenttiä. Lumivallit myös kaventaa sitä väylää tosi paljon. Ja sitten lumivallit sulaa siihen väylälle. Valaistusta voisi parantaa. Sitten ei olisi välttämättä tarvetta pyörällä lisävaloille, eikä juostessa käyttää valoja. Talvella se on varsinkin ongelma, että jos ei näy liikenteessä kunnolla. Kesällä olisi tosi tärkeää, että siinä olisi juomapisteitä, ettei tarvitsisi litratolkulla kantaa vettä, niin se toisi tosi paljon lisäisi varmaan juoksijoiden suosioon siinä reitillä. Se on tosi mukava juosta, kun se on asfalttia, siinä ei ole paljon risteyksiä ja siinä saa hyvä silmäs juosta. Siinä voisi olla kilometrimerkit. Sitten tulevaisuudessa se voisi olla mondopintainen, olisi juoksijoille oma väylä. Pyöräilijöille voisi olla kallistukset mutkia. Sitten siinä voisi olla ajanottomahdollisuus. Se voisi tehdä oikeasti siitä reitistä spektaakkeli, jos nettiin saisi aikoja. Siinä voisi olla viikoittaisia pyörä- ja juoksukisoja. Ja Espoo voisi tulla tähän yhteistyöhön. Se on tällä hetkellä todella suosittu ja siellä on tosi paljon kävelijöitä, juoksijoita ja pyöräilijöitä, työmatkakulkijoita ja ne, jotka käy lenkillä. Siinä on hirveä potentiaali siinä reitissä. Kiitos paljon.